Ja se on Ville tässä taas morjesta. Se syksy sieltä nyt tuli, kelien puolesta ainakin, kalenterin mukaan se on jo hetki pitänyt ollakin. Ja nyt tuli ajankohtaiseksi sitten pohtia se, että mitäs tolle leikkurille sitten talveajaksi pitää tehdä. Ohjekirja oli vallan yksiselitteinen, eli suositus on, että latausasema ja virtalähde säilytetään totta kai sisätiloissa. Luonnollisesti ajatus oli säilyttää myös leikkuri siellä sisätiloissa, ja se on ihan suositeltavaa onkin. Kaapelien päät käsketään ainoastaan suojaamaan kosteudella, ja siihen suositellaan esimerkiksi alkuperäisiä liittimiä, tai vaihtoehtoisesti sulkemalla ne päät vaseliinalla täytettyyn suojukseen. Eli vallan yksinkertainen. Pitää ehkä nuo kuvassa näkyvät liittimet tosiaan merkata, että muistaa mikä menee minnekin. Ja sitten ei muuta kuin latausasema irti, viedään se varastoon ja annetaan olla siellä. Asentaja tosin antoi kyllä vinkin, että kun sitä talvisäilytykseen sitten laittaa, niin ei se nyt pahaa tee, vaikka sen antaa olla sitten laturissa koko talven. Eli käytännössä antaa olla virrat päällä asemassa ja leikkurin sitten siinä koko talviajan, niin pysyy sitten akut kunnossa. Tämä oli vinkki, joka sieltä tuli suoraan ohjekirjassa, sitä ei mainittu. Ja se on oikeastaan suunnitelmakin. Eli leikkuri irti, varastoon ja se on sillä selvä. Ei mitään ihmeellistä. Kovin on nättinä ton leikkurin kanssa piha pysynyt. Otetaan vielä yksi video tuossa myöhemmin ja käydään siinä sitten vielä tiivistelemällä läpi, että miten se kesä sitten menikään. Mutta nyt on aika laittaa tässä kohtaa leikkuri talvitelo.